hyvä Petra! Hyvä. Mutta esimerkiksi mä oon edelleen mun täti, niin mä myöskin tiedän mitä mä oon sanonut. Ja mä sanoin ihan jonka sitten tuli, niin kuinka ihana olisi, kun te pääsit sen 160-luvulta takaisin, jos mä oon mennä kassaan ja sen sieltä menen sinulle. Mä en toinen tästä niin kivasta. Okei, mulla on vähän. Ei kaikilla ole tämmöistä samaa ongelmaa. Mulla on 17-luvulta. Mä oon sitä koska se on mun mielestä mulle liian hyvä ja mun mielestä on. Mä olen iso sitten näistä ensin. Tapi Adamme Turma tai ihmiset mielessä. Valmentaja nyt tosiaan. Ratsastajista hevosella Pekka Virta. Seuraavana on lähtövuorossa numero 14, lähtönumerolla ratsukko numero 16, Anne-Mari Vanhanen ja Lakoste Mikkelin ratsastusseurasta. Hyvä